Päivää taas. Nyt olisi EGR-vuoro. Elikkä se on tuolla koneen takana. Tässä toi niin kuin näkyy. Moottori on tuolla. Ahtimen siivet saatiin tosiaan jo liikkuu. Sitten sieltä löytyy vielä toinen vika, alipainevuoto. Nyt se ahdin toimii. Siinä oli niin kuin 2 vikaa. Se oli paskanen ja se voi olla syy niin, että se alipaineletku on irronnut, niin sen takia se on jumittanut. Taikka sitten päinvastoin. En tiedä. Mutta kumminkin ahdin pelaa nyt ja nyt on ahtoja. En ole mitannut, mutta voimaa tuntuisi olevan. Se kaikki 136 hevosvoimaa. Tämän voisi päivittää, tästä saa 170. No. Otetaan se Erkki-kikkare sieltä, kaikille erkeille terveisiä. Ensin ilmanputsarikotella pois. Siellä on yksi antura. Nämä on nyt näitä tämmöisiä meidän rakennelmia tässä, niin katsotaan kameraa tänne päin, niin se on tuolla. Täällä on vielä kaikkea romua sähkövehkeitä irti, niin tässä on Erkin putki, Erkkiventtiili tuolla, hyvin syvällä tuolla takana. Joutuu akut kaikki, muistaakseni ton ahtoputkenkin ottaa pois. Ei ole ihan helppo irrottaa. Akkutelineet, kaikki, että saa tonne päätyyn tilaa, että päästään sinne. Ja sitten niin, en muista mainitsinko, kun tää ei lämminnyt tää auto. Mä en muista sanoinko mä siinä aikaisemmalla videolla mitään. Niin täältä oli vepasto otettu pois. Niin täällä oli ne vepaston letkut, niin se oli vaan se lenkki. Tehty vaan, pistetty noin päät yhteen, niin se oli taitoksella se letku, niin siellä ei ihan kauheasti kiertänyt vesi. Sillain se kannattaa tehdä. Otin sen vepaston putken pois ja liitin takaisin ne alkuperäisesti, niin kuin ne tuolla se on, että menee sisäkennolle lämmintä. Ja mitä on nyt kustannuksia ollut tähän mennessä? Tankkaamassa on käyty. Vielä on niin kuin kassassa sen osalta. Ei ole mennyt mitään, jos ei nyt lasketa sitä, kun mä otin tähän 70 euron ekun ja PSI-yksikön ja 2 avainta ja kortit. Ne on tuossa pöydällä, ei ole käytetty tähän. Eli niitä ei tähän projektiin lasketa. Mutta mä rupean repiin sen pois tuolta, niin katsotaan kohta lisää. On ne osa pulteista tietysti hiukan hankalassa paikassa, että joutuu tällainen aukaisee, se on tuolla. Päivää. Nyt jatkuu. Tässä on nyt sitten osina etuperkin Erkki. Ai jaa. Ei kun EGR-venttiili, pakokaasujen kierrätysventtiili. Tän voisi heittää ihan oikeasti tämän keksinnön vatukkoon niiden insinöörien kanssa, joka tän on keksinyt. Ja ne päättäjät perään kanssa. Suota kuokki. Eli tämä on sähkömoottori ja tässä on tämä venttiili. Tuolta tulee pakokaasua ja tuolta lähtee putkeen pitkin imusarjalle. Ja sitten siellä on toinen venttiili, mikä on tässä tapauksessa näin. Ei se ollut kiissiä ollenkaan. Moottori toimii. Sen takia se näytti arvoja, mutta moottori teki jotain ihan toista ja tämä laite. Kun sieltä on tämä venttiililautanen irti. Ja tästä saa tämän mekanismin näkyviin. Mä oon putsannut joskus tämmöisen, niin tää nokeentuu täältä niin, että tää ei liiku kunnolla. Tästä näkee, että tämä on liikkunut. Tämä ei ole kauhean paskanen ees. Tän voi laittaa takaisin kiinni, jos osaa vielä laittaa se. Kai mä ehkä jotenkin sen saa. Tämä on sellainen ura. Noin. Uransa huipulla. Noin. Ja tämä on kiinni siellä moottorissa niin kuin siellä takana. Toi on siinä lämmönvaihdin patruunassa, mikä tulee pakosarjalta. Tosta lähtee putki imusarjalle. Tuo on telineessä tommonen tukiruuvi ja tosta kiinni ja tosta noin päin kiinni. Yksinkertainen laite sinänsä. Minä putsaan tän ja katon, saanko mä tän tänne kiinni, koska tämä on kallis palikka. Jos en saa, niin älkää kertoko kellekään. Mä pistän vaikka tohon väliin laipa. Peittolevyn
ja pistän takaisin. Se on ihan sama, mitä tää sen jälkeen tekee. Näin me tehdään. Minä katson, saako sen pelaa, jos ei saa, niin tulpataan ja that's it. Tämä ei muistaakseni rupeaisi huuteleen, että siellä tämä ei tunnista tätä kiertoa. Kaikki autot ei sitä tajua. En muista, mitenkä tässä oli, mutta ei muistaakseni ei. Mä kerron sitten, rupeako se kiukuttelee ja antaa vikakoodeen. Minä putsailen tämän ja katsotaan sitten taas. Se olisi nyt sitikka taas kerran tältä osin ehjätty. Katsokaa, lasikki meni vino. Rupeaa olemaan niin kuin vaikka väsy. Erkkiventtiili on takaisin paikallaan. Kikka kutosella se toimii. Siellä nyt kaikki niin kuin pitää. Vikakoodeja ei ole nyt vielä katsottu. BCI ei löydy. No ei kai, kun ei se ole paikallaan siellä. Noin. Niin. Ajatus katkesi. Tässä on nyt se lautanen sieltä, mikä oli irti sitä erkkiventtiilistä. Siihen tehtiin pialavetinen nyt toistaiseksi. Ja se on kaikki paikallaan, niin kuin sanoin. Toimii. Ja katselen sitten koodeja, jos sinne tulee. Nyt siellä ei ainakaan, kun käynnistettiin, ei tullut mitään ja se kävi ihan normaalisti. Siinä on ylimääräiset ekukki. Jos jollain on ihan huutava tarve, niin voin ehkä myydä. On 2 avaimen sisäkalunippua siis ja kortit ja avainkoodit ja kaikkia. PSI ja EKU. Ja mallia, mikä tää nyt oli, SID 803A. Löytyy semmonen. Ja seuraavaksi tosiaan siitä ilmajousituksesta. Niin kun tarkoitus on niin kuin palauttaa ne ilmajouset siihen ja noi raudat pois tuolta, niin se on varmaan nyt seuraava, mitä tutkitaan. Siellä oli pyyhkimän moottori Repsikan puolelta, niin murjottu tämmönen tukitappi poikki, niin se vähän on vetelä se. Se on vaan 2 pisteestä kiinni se moottori. Ei se, kyllä se toimii siellä. Ja paljonko on nyt, tupakkia on mennyt ja kahveita ja aikaa, mutta kuluja on vieläkin 0 €. Että ei ole vielä kauheasti kulunut rahaa ja auto toimii ja on ajossa ihan. Nyt se käydään koeajaa ja katsotaan, nyt siellä on varmasti ne tehot just sillain niin kuin pitääkin. Ei vuoda mikään ja jne. Me jatketaan tutkimuksia. Seuraavaksi varmaan ruvetaan tutkimaan noita ilmajousijuttuja tai en mä tiedä mitä. Ja sitten voidaan katsoa muutenkin, minkälainen on 08 Exclusive varustein oleva tämmönen. Ihan paska. Se on päivän jatkoja. Hei hei hei.